Jes, 155 kiloa ilman piikkaa. Tässä kokeillaan nousussa tänään. Eihän se paina mitään. Otetaan toinen vielä. Kerta kilon päälle. Niin. Ei muuta kuin testaa perässä. Miten on reenit mennyt? Joo, ei mitään. Tossa ihan hyvin on lähtenyt taas reeni kulkemaan. Ja ainut valpikku takapakki oli tossa tammikuussa oli kipeänä, että olin kuumeessa siinä. Ja siinä pari viikkoa meni sitten ihan höntsäille. Se ei siinä oikein mitään ihmeitä tapahtunut ja painoa lähti, sen verran tapahtui kropassa. Ja kyllä sen tunti heti, että paljon lähti voimia siitä kyllä. Vähän lähdettiin kuin nollasta rakentaa uudestaan. Pikkasen meinaa kiire tulla tuohon Suomen vahvimmieskilpailuihin, mutta kyllä toki aina ihan hyvä kantimilla on niin toi reenaaminen siinä mittakaavassa, missä pitäisikin olla. Ja kaikki on ihan hyvin toiminut taas tähän asti. Et vähän niin kuin edellisvuotta katsoen, niin samoja metodeita käytetty siellä. Ja minkälaiset metodit siellä on käytössä? no siellä on sellaisia, että samaan tyylistä reeniä salilla ja huonomiesharjoitteista Hartikaisen Janne tehnyt taas sinne oma osansa ja periaatteessa ihan samoja juttuja tehty läpi ja sieltä oikeastaan sellaisia pääliikkeitä on ollut se kapea penkki, tukki, maastaveto, etukyykky. Et niitä on tehty aika paljon tässä koko alkuvuosi ja nyt on tässä oikeastaan viimeinen kuukausi tehty lajeja aika tosi kovaa ja että saadaan se lajikunto vielä sieltä näkymään sitten ennen kisoja. Mutta tässä nyt ei ole enää kuin sellainen 5 viikkoa enää kilpailu, että se ei ihan älyttömiä enää tehdä, että on oikeasti tämmöisiä viimeistelyjuttuja vaan ja haetaan vielä sitä maksimivoimaa sinne kisoihin. Ja voimamieslajeissa se valmistautuminen? No se menee oikeastaan siitä alkuvuodesta yleensä ennen kuin vuosi vaihtuu, niin aloitetaan mulla ainakin alkaa se kilpahomma silleen, että ruvetaan reenaamaan niitä lajeja ja sitten osittain tehdään lajeja ja osittain salia. Et siellä on jotain punnerusjuttuja, niin kuin se tukki on. Esimerkiksi se on ympäri vuoden mulla aina siinä kuvioissa. Sitten pitää saada maksimia multa ylöspäin. Ja sitten tietenkin se maastaveto, mikä on aina tosi huono, sitä pitää hinkata tosi paljon. Ja siellä oikeastaan menee silleen, että se on se 4 päivää reenataan ja sitten on niin kuin salilla ja sitten on niitä lajiomaisia on sitten aina se 1 päivä siinä. Että tämmönen 5 päivää aina tulee reenattua ja pyrkinyt ainakin siihen, että joka toinen päivä aina reenat. Siinä on aina 1 välipäivä aina siinä välissä ja sitten taas lähdetään latinkia taas seuraavaan reeniin. Kuinka sen rakennat sen siinä vedossa ja tukkipunneruksessa sen niinku progression siinä niinku siihen huippukuntoon? Siinä oikeastaan varmaan tehdään sellaisia 3 kaseja. 3 kertaa kaseja ja sitten 3 kertaa kutosia, 3 kolmosta. Sillä oikeastaan ruvetaan hakemaan 3 ykköstä, niin niillä oikeastaan haetaan sellaisia sit maksimeja, kun lähdetään hakemaan tukissa esimerkiksi. Ja aika samantyyppisiä on sitten maastavetoa, että siellä on pukkivetoja tulee aika paljon. Mulla on 2 eri korokkeita vielä polven alta 5 senttiä ja 10 senttiä ja lattiasta, että se on niinku 3-jakoinen maastavetoreeni sitten. Ja vaihteleeko se viikoittain se korkeus? Joo, se aina joka viikko vaihtuu aina se eri korkeus sinne. Niin vetääkö siinäkin ihan 8 asti niitä vai? Joo, sieltä vetää ihan sieltä asti vetää kaseja. 8 taitaa oikeasti se pisin sarja mulla ollut maastavedossa. No kaikki kiinnostaa, minkälaisissa painoissa on liikkunut tuossa? No tänään tossa tein 5 senttiä polven alapuolelta, niin 3 kolmosta. Mä aloitin 270, 3 saalla ja 3 ja 10. Sitten vielä kokeilin 3 20, mutta siihen ei enää paukkuja riittänyt. Siitä tuli se polven alapuolelta se 5 senttiä. No mulla on se tukki menee silleen, että sitä mä reenaan niinku 2 kertaa viikossa. Mulla on aina yleensä se maanantai ja perjantai aina ne punnerusreenit. Ja siellä on sitten niinku, mulla on tässä se vauhditon punnerus ja sitten vauhdillinen punnerus. Eli vähän painonnostoa tyyliin tehdään se vauhdillinen punnerus.
tehdä, mutta en tee saksaamalla, mutta kuitenkin samantyyppisesti se. Ja sitten se vauhditon punnerus on ihan raaka, militaripunnerus on sitten se raaka punnerus. Et siinä kun on niinku, tukissa on niin kahvaote on tällainen, kun normaalisti tankoote on näin, niin se tuo haastetta siihen nostamiseen. Ja se käy tosi paljon tuohon etuolkapäille, kun se on kuitenkin niin paljon paksumpi se objekti, kun miettii painoa pelkkää levytankoa, niin sä oot niin paljon lähemmäksi sen tähän kroppaan, kun tukki on taas, se jää paljon kauemmaksi tästä niin se nostopiste. Mutta tällä pääsääntöisesti yleensä pyrkii aina sen reenin koostumaan niin kuin lajiomaisesti. Tietenkin osaat omalla tavalla sitä tehdään kuitenkin sitä salihommaa siihen ja niitä perusliikkeet tehdään salilla, mutta kyllä se sitten painottuu, kun lähdetään sen kilpakaudelle, niin sit se painottuu ihan pelkästään lajiomaiseen reeniin. Sä et tee niitä tankoliikkeitä sitten niin kuin lähellä kisoja? En tee, mä jätän kokonaan ne pois sitten. Nämä tankoliikkeet sitten tehdään pelkästään ihan niin kuin tuo tukkipunnerus, niin tehdään ihan pelkällä tukilla vaan se punnerata, että ei tankoa kosketa sitä ollenkaan. Sitten vaan valmistaudutaan siihen kisoihin ja niin oikeastaan niitä lajia vaan käydään läpi siinä ja se on oikeastaan kisaomaisesti, aina kun sä tiedät jonkun kilpailu mihin sä oot menossa, niin sä katsot mitkä ne lajit on siellä, niin sä rupeat niitä tekemään. Ihan melkein voi sanoa, että samassa järjestyksessäkin tehdään ne. Mutta tietenkin on pikkasen lyhytkestoisempi, että siellä on yleensä kilpailutaukokin ja saattaa olla joku 10 minuuttia, 15 minuuttia aina seuraava laji tulee. Ja mulla se on ehkä joku 5 minuuttia ja mä vaihdan lajia sitten, että kun saan aina yhden päätöksen. Et siinä mulla ei tule hirveät taukoja, kun mä pyrin siihen, että se olisi mahdollisimman nopea tempoinen se, että ei tarvi puolta yötä siellä reenata siellä salilla. Että mahdollisimman nopeasti saa sen läpi ja sit kuitenkin, että se on tosi semmoinen kova se reeni ja sit saa kaiken irti ja sille, että kun sä lähdet kotia päin ajamaan aina sitten tuolla Taavetista Luumäeltä, niin että silleen, että ei ole kyllä kotia viemistä Lahteen kyllä sitten yhtään mitään. Että sit se on annettu ihan kaikkensa sitten sinne ja sit viimeistä annetaan ihan kaikkensa sinne kisoihin sitten, että siinä annetaan 110 pinnaa sitten ihan täysiä ja sitten vetää siellä. Mutta reenissäkin pyritään ainakin sen 100% suorituskykyyn. Eli sen kisoon valmistautuu. Mulla oikeastaan se alkaa 2 viikkoa ennen kilpailua alkaa, että siellä on oikeastaan se toiseksi viimeinen viikko, mikä on menossa, niin siellä tehdään oikeastaan sellaisia herättelyreeniä ja tehdään aika semmoisia maksimijuttuja, käydään nopeasti läpi. Ihan perusliikkeet, vetopunnerrukset, kyykkysäätään tällaisia, käydään jollain maksimeilla. Sitten on se viimeinen viikko siitä viikko ennen kisoja, niin se on oikeastaan sellaista palautumisaikaa ja hermotuksen palautumista ja annetaan sille keholle sitten vähän sitä aikaa ja palautua. Ja se on enemmän semmoista lenkkeilyä ja sellaista vähän semmoista aerobisen tyyppistä enemmän ja sitten oikeastaan se 2 viimeistä päivää ennen kisoja, niin sitten käydään vähän semmoisella 80-70% tai niinku kuormalla käydään tekemässä sitten joku maastaveto, käydään herättää se kroppa taas silleen hereille, että kohta ollaan kisoissa ja se on mulla toiminut aika hyvin niin noihin kisoihin. Se on oikeastaan 2 viikkoa. Tietenkin se viimeinen viikko, mikä on taas se mulle se tankkausviikko, että sitten mä rupean aika hiilaripitoista ruokaa sitten tankata. Että on ihan niin kuin voi sanoa, pullaviikot alkaa silloin, että tankataan sitten hiilaria kehoon paljon, että sä jaksat sitten siellä kisoissa, kun kisat saattaa kestää jo 4-5 tuntia, niin pitää olla tosi paljon energiaa. Se et hirveästi pysty siinä kisa-aikana oikein mitään kiinteitä ruokaa syömään, niin sun pitää oikeastaan se viikko niin ladata sinne energiaa siihen kroppaan. Et sulla on sitten, ei tule sitä uupumuksen tunteita eikä uupumusta siellä kisa-areenalla. Viime vuonna oli parhaimmillaan 128 kiloa, 130 kiloa, sillä se pyöri se koko viime vuosista. Nyt ollaan vähän jäljestä, mulla oli se kipeänä silloin alkuvuodesta, niin nyt mulla ei kun se 122 taitaa olla tällä hetkellä paino. Et vielä ollaan vähän jäljessä siellä. Mutta en mä sitä painoa silleen katso, että jos vaan reeni kulkee ja rauta liikkuu, niin se on mulle se pääsään asia, että se ei kyllä niin paljon, että jaksaa. Niin, kyllä näinpä. Et siinä se pyörii oikeastaan päiväkalori, 5500 kaloria pyörii aika lailla. Et aika paljon siitä puhtaasta ruuasta otat. Mulla on oikeastaan lisäravinteet hirveästi. Jossain pätkillä onkin kertonut, että en ole hirveästi käytä. Se on treeniä ennen, reeni aikana ja reenin jälkeen. Tietenkin vitamiinit, tommoset perusjutut on sitten aamulla. Mutta muuten aika vähän lisäravinteita käytetään. Aika paljon sitten ihan puhtaasta ruuasta sitten teen se energia, joka saa itselle. Heidi ja Jari Sorsa on sitten rakentanut sen ruokapuolen mulle. Ja lihaspuolella on sitten Nikkari Joni ja sitten on Artikaisen Janne on sitten valmentajana.
Tule toukokuun 12. ja 13. päivä Lahden messukeskuksessa Suomen vahvin mies -kilpailu. Tuu meikäläinen kannustaa voittoon.